Kokkelilla tuli. Ei. Saisiko joulukuussa olla laulua? No ilman muuta. Mikä se olisi laulu? No vedetään vaikka Kuusi puu, eikö se? No, tonne vaan. Joo, loistaa. Tonne vaan. Tulee, totta kai. Ja YouTube laitetaan. Joo. Ei ole mitkä taudellisuus. Me lauletaanko joulupuolella? Joulupuolella rakennettu on puhutin. No menisikö joulupuu on rakennettu paremmin? Vois olla. Kuka ei osaa sitäkään, voi olla. Puu on rakennettu. Mitä se joulupukki laulaa? No ilman muuta. Se on leikkiä mukaan. Joo. Onko tullut kesä nyt talven keskelle? Ja laitetaanko pesä myös pikkulinnuille? Ja laitetaanko pesä myös pikkulinnuille? Ja kuusikynttilöitä on käynyt nukkimaan. Pimeitä talven pöitä näin etkä valaistaa. Pimeitä talven pöitä näin etkä valaistaa. Ja vanhaakin nyt nuortuu kuin lapsi leikkimään. Ja koukku selkä tuotuu niin kaikko mielissään. Ja koukku selkä tuotuu niin kaikko mielissään. Ja hyvä lämmitellä on mieli jokaisen. Oi jospa ihmisellä ois joululainainen. Oi jospa ihmisellä ois joululainainen.